yhdellä ohjaimella vaan voi. Ai hei. Eihän kierroksen vasta jaksaa vettä, mutta täällä on jo kierros. Ovi, täällä on joku omituinen kamera. Ai, tässä ei saa olla. Oi, otetaan sinulta teitä videota. Äkkiä tästä. Oi, ei. Ai ei. Oi ei. Ai ei. Oi ei. Nyt tuli pahat poikat. Avatkaa ovi. Ei se ole lukossa. Täällä on joku omituinen. Täältä tulee just video. Nyt tää. Hei, Ilkka, nyt pitää tuottaa sinut törmäilemään yhteen juttu, että siellä saat terävä juttu. Oho, törmäillä. Yhden kerroksen nyt loppu. Vielä